No mitä sulle tänään? Ei ihan hyvää, kiitos. Me voitetaan. Toivottavasti ei. Sinulla on hyvin mennyt nyt. Kyllä, niin ihan hyvä. Englannissa kanssa? Joo, ihan hyvä kausi. Kiva on. Ja... Kiva on. Joo. Ei mitään vaikeuksia. Ei onneksi. Se on aina positiivista. Osaat sä ajaa täällä? Katsotaan. Sehän näkee pian. No, minä sanon, että tulee 48-48. Mitä sanot sinä? Sekin parempi kuin se, että teille voittaa. No, saadaan nähdä sitten. Niin on, hyvä. No, hyvä vai? Kiitoksia. Kiitos. On hyvin aloittunut tänään. No joo, kyllä se on ihan hyvin lähtenyt, että niin viime viikolla meni ihan hyvin siellä nyt ollaan Tukholmassa, mutta niin kokeillaan vielä vähän sitä parantaa tänään. Tänään on toki kovempi vastuskin. Minä näen tässä, että sinä olet kauppaa 2 kertaa ja sinulla on sisältä häneltä koko ajan. Se on Suomen mestari, pitää näyttää miten. Kyllä mä kaukolle meinaan tänään helpolla antaa pisteitä. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa. No minä tulen sitten kun on äänittämään, että Joo. paussissa otetaan sitten lisää puhumaan. Joo, hyvä, kiitos.